Se on Q-moro. Nyt on aika karkottaa viimeiset äänestäjät tässä ja puhua maahanmuutosta. Mulla oli itse asiassa tähän aiemmin kuvattu video, mutta tota, no, niin sitten tuli tämä karkotuslento-operaatio ja totesin, että tämä on ehkä parempi ottaa uudestaan. Mua totta puheen rupesi nimittäin ihan oikeasti pelottamaan Suomen tilanne. Siis se tapa, mitä tässä niin kun osa porukkaa bilettää juhliin riemasta, että jes, nyt lähdetään, lähetetään porukkaa sinne Afganistaniin. Okei, kaikki vaan sinne niin. Kaikki maan kuin hemmetinmoinen ilakointi sille, että joudutaan ihmisiä lähettämään Afganistaniin. Ja toinen puoli taas, jos kuulette jonkun millään muotoa ymmärtävän näitä karkotuksia, se on pahimpia ihmispaskiaisia, mitä täällä maan päällä on. Ja lakea, tällaisia lakeja ei saa noudattaa. Ja sitten tietenkin se, että siis hyökätään ministeriöön, hypätään poliisiautojen alle ja järkyttävää uhkailua puolia toisin. Siis ei, ei se ole hyvä. Sitä sellaisissa kohtaa kaikkien eduskuntapuolueiden johtajien pitäisi äkkiä marssia vetään lehdistä tilassa että todeta, että hei ihmiset, ihmiset, rauhoittukaa. Nyt ei ruveta tuhoamaan yhteiskuntaa tällaisten asioiden myötä. No kunnallisvaltuutettu pystyy aika vähän tekemään maahanmuuttajia. Mutta mä kertaan muutamat mun avainpointit tähän ihan sen takia, koska nämä on kuitenkin sellaisia, mitä henkilöltä kysytään. Ensinnäkin maahanmuutto on niin tärkeä asia, hyvin on niin tarpeellinen, hyödyllinen asia, että se täytyy hoitaa kunnolla. Sen takia siitä täytyy puhua. Silloin huomattava merkitys. Mä hyväksyn aksiomana sen, että kaikkia halukkaita ei voi ottaa, mutta toisaalta yhtä lailla myös se, että kaikkia ei voi käännyttää. Rajat ei voi olla sepposen selällään auki, eikä ne voi olla kiinni. Sitten mun mielestä EUn ei pitäisi ottaa EUn alueelle tulijoita vain karkottaakseen heidät. Ei se rajan vedon pitäisi tapahtua ennen kuin tullaan EUn alueelle. Pitäisi katsoa, että ne jotka tänne sitten tulee, ne sitten myös saa jäädä. Tämä on se malli ei tällaista hutilointia. Tämä on järkyttävän kallista, inhimillisesti traagista, täysin kestämätöntä. Ja ne ja tahot, jotka tästä nettoaa, niin on muun muassa ihmissalakuljettajat. tässä ei ole mitään hyvää tässä nykymallissa. Ei mitään. Pakolaisjärjestelmän mä sinänsä luotan. Mä toivoisin, että useampikin maa voisi siihen luottaa, tässä on jälleen kerran munea kana-ongelma. Sanotaan, että jos otettaisiin enemmän kiintiöpakolaisia, niin silloin tulisi vähemmän näitä muita tulijoita. Mutta kun niitä muita tulijoita tulee sen verran paljon ja niihin liittyviä ongelmia ei ratkaistu, niin ei haluta ottaa enempää kiintiöpakolaisia. Siis heitetään puhtaasti teoria, ideaalitasolla jos meillä ei tulisi turvapaikanhakijoita, me voitaisiin moninkertaistaa meidän pakolaiskiintiö, koska silloin me tiedetään, että ne, jotka tänne tulee, on aivan varmasti ne, jotka sitä apua eniten tarvii. Näin. Sitten mun mielestä me ei saada olla ystäviä sodallietsojen kanssa. Sellaiset maat, jotka tätä pakolaiskriisiä aiheuttaa, niin kuin Saudi-Arabia, Turkki esimerkiksi, USA me ei saada olla ystäviä sellaisten maiden kanssa. Totta kai puheenvälit täytyy pitää, mutta meidän täytyy olla paljon, paljon, paljon tiukempi. Sellaiset tahot, jotka aloittaa tämän ongelman, niin me ei voida vaan kiitellä ja ymmärtää heitä. Se on hyvin tuomittavaa ja se pitää tuomita selvästi ja yksiselitteisesti. Okei. Ja vielä kerran se, mitä aluksi me ei saada antaa tämän maahanmuuttoasian rikkoa yhteiskuntaa. Me ei saada yhteiskunnassa päätyä tälle tasolle, missä se nyt on ja tuntuu menevän pahempaan koko ajan. Meillä on ääripäiden huutelua, uhkailua, väkivaltaa. Ei, mun on ihan turha nimetä tässä. Ja se vähäinen faktan taso on koko ajan hukattua. Niin kuin esimerkiksi tässä karkotuslentotapauksessa. Käytännössä siellä oli sen, että erään oppositiopoliitikon toimesta johdettiin medialle huhu, jossa kerrottiin tiettyjä tietoja tästä palautuslennosta, jotka ei pitänyt paikkansa. Sitten tämä media julkaisi ne, ja sitten tämä kyseinen poliitikko rupesi vetoamaan tähän samaan mediaan, jolle se oli vuotanut nämä tiedot, että hei, tämän takia tämä on luotettavaa tietoa, tähän voi puhua. Tällä luodaan valetta Ihan järkyttävää määrää ja no sille on nimi propaganda, mutta sille on lopputulos viha. Ja tämä ei saa jakaa Suomea. Me täytyy kaikkien joustaa oikein pirulalta paljon meidän asenteista. Kuntatasolla on jotain, mitä me voidaan tehdä ja mitä pitääkin tehdä. Ja tietenkin kapitalisti paskia sen ensimmäinen sanani on follow the money kun puhutaan tästä vaikkapa ja hankkeesta ja pätee kyllä moneen muuhunkin, niin miten sellainen valtio, joka harrastaa kansanmurhaa ihmisoikeusten tuhoamista eikä laita senttiäkään pakolaiskriisiin tai siirtolaiskriisiin, niin yhtäkkiä on hyvää hyvyyttä ja halukas laittaa satoja miljoonia tällaiseen toimintaan. Kyllä siinä on jotain takana. Mä luotan ulkopolitiikan tutkijoihin tässä paljon enemmän kuin ihmisiin, joilla on poliittinen agenda takana. Mutta yhtä lailla, kun kunta rahoittaa maahanmuuttotoimintaa, vähemmistöuskontoa, tämän tyyppisiä asioita, pitää seurata, mitä rahalla tapahtuu. Jos meidän tarkoitus vaikkapa toimia syrjäytymistä vastaan tai parantaa, parantaa kotoutumista, katsotaan niitä tuloksia. Annetaan järjestölle X rahat, katsotaan kuinka monta henkeä he auttavat, mitkä on tulokset, väheneekö syrjäytyminen, väheneekö työttömyys, paraneeko kielitaito, Meillä täytyy olla mittarit. Ja sen pohjalta katsotaan, mitä me saadaan aikaan. Siellä on varmasti hyviä hankkeita, mutta ihan taatusti on huonojakin hankkeita. Mä oon sen verran kauan ollut järjestökentällä, että mä tiedän, että siellä on tahoja, joilla ei ole mitään muuta intressiä kuin kupata sitä rahaa julkiselta sektorilta ja tehdä, no, ei juuri mitään. Lainsäädännön suhteen se, mitä laki sanoo, sitä pitää kunnan noudattaa kunta ei saa lähteä tekemään siitä irtiottoja. Tämä ei sano, etteikö saataisi ajaa lakimuutosta ja voimakkaasti ajaa vaikkapa eduskunnan suuntaan kansanedustajille, että hei, tämä ei toimi, tämä laki pitää muuttaa. Mutta niinkaan kun laki jotain sanoo, niin kunnan sitä pitää noudattaa. Ja lakihan myös sanoo kunnalle, että saa järjestää mielenosoituksia tällaista ja tottahan niitä mahtuu, ehdottomasti. Tällainen ideaali mulla on, että Tampereesta pitäisi tehdä maahanmuuton mallikaupunki. Niin, että me saadaan ne positiiviset hyödyt maksimoitua. Me saadaan paljon työperäistä maahanmuuttoa, koska kuten tiedetään, työ synnyttää työtä. Me saadaan paljon ulkomaalaisia opiskelijoita, paitsi että he on tulon lähde, heiltä voi tulla erittäin mainioita ideoita, ajatuksia, kehittää tietoa, tiedettä. Mä haluan, että Tampere on hyvin värikäs ja yhteen toimeen tuleva. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä täytyisi olla asiat kunnossa. Meidän täytyy hoitaa kotoutus paremmin kuin kenenkään muun, kun puhutaan turvapaikan saaneista pakolaisista. Meidän täytyy hoitaa palvelut monella kielellä paremmin kuin muut. Tällä hetkellä englanniksi on hyvin vaikea saada monia peruspalveluita Tampereella, mikä on oikein suoraan sanoen häpeä. Siis puhutaan lääkäri, hoitaja, poliisi, viranomaisvoit. Näitä on hyvin vaikea saada englanniksi. Ja se on aika lailla sietämätön tilanne. Sitten yhtä lailla me tehdään olot hyväksi, toimivaksi kaikille, jotka on laillisesti maassa, mutta yhtä lailla ei anneta oikopolkuja laittomille. Millekään laittomille toimijoille ei osoiteta minkäänlaista joustoa rahoitusta laitonta, toimintaa kohtaan. Meidän täytyy vetää jonkinlainen raja siihen. Koska silloin kun me hoidetaan lailliset asiat kunnolla, me hoidetaan kotoutus kunnolla, me hoidetaan maahanmuutto kunnolla, me saadaan lisää työtä ja työpaikkoja, silloin vähenee myöskin nämä sosiaalisen vihan ongelmat. Näin se menee. Ja lopuksi mä palaan mielenosoituspuheeseen. Tämä on syyskuulta 2015, siinä vaiheessa kun alkoi tämä suuri siirtolaiskriisi. Mä oon ihmeekseni niin kuullut, että tämä on ollut yksi mun parhaita mielenosoituspuheita. mä en pidä sitä tässä kokonaan suinkaan, mutta mä lainaan paria kohtaa tässä, koska mitä ilmeisemmin nämä kulma tämäkin päivänä pätee. Se koko puhe blogimuodossa löytyy kyllä julkaistuna minulta. Mä lainaan tästä itseään. Meille luvattiin, me tarjottiin unelmaa nimeltä monikulttuurisuus. Ja toden totta, se unelma, mitä luvattiin, on kaunista. Moni poliitikkokin varmasti uskoi tähän kauniiseen ajatukseen, eikä mitenkään pahantehtoisesti ajanut Suomea tähän suohon. Politiikka ei kuitenkaan voi rakentaa pelkille unelmille ja pilvilinnoille. Toimet on pohjattava tosiasialliseen tilanteeseen, arjen faktoihin. Tosiasia on, että meille luvattiin kaunista ja rakkautta, mutta meille tuotiin islamilaisen valtion arvomaailma. Avuksi tarjottiin moniarvoisuutta tasa-arvon vastakohtaa. Moniarvoisuus johtaa segregaatioon, järjestelmään, jossa etnisen taustan tai uskonnon perusteella määritellään henkilön asema ja oikeudet. Moinen ei kuulu Suomeen. Moinen ei kuulu länsimaiseen oikeusvaltioon. Siksi vastustan monikulttuurisuutta. Ja man alempana, en saapunut mielenosoitukseen puhumaan impivaaran tai rajojen sulkemisen puolesta. Haluan vastakin kehittyvän kansainvälisen Suomen. Haluan maahanmuuttopolitiikan jossa rajaportit avataan asiallisiin perustein laillisille tulijoille. Minä haluan tasa-arvoisen oikeusvaltion. Siksi vastustan monikulttuurisuutta ja hallitsematonta maahanmuuttoa. Ja nämä parina vuonna tämän puheen jälkeen erinäiset dokumentit ympäri Euroopan ovat osoittaneet, että nämä huolenaiheet eivät mitenkään olleet hatusta temmattuja. Meidän oikein mahdollisuus ainoastaan on tasa-arvoinen oikeusvaltio. Ja siihen tämä tiivistyy. Sillä pohjalla kunta voi kehittyä ja hoitaa sen maahanmuuttopolitiikan hyvin. Sillä lailla valtio voi kehittyä, sillä lailla EU voi kehittyä. Me tarvitaan maahanmuuttoa, joten ei hoideta sitä hommaa huonosti. Ihan meille kaikille sateenkaaren jokaiseen väriin katsomatta. Näillä mietteillä etiä päin. Se on moro.